kaikille ja olette lämpimästi tervetulleita meidän harmonikkakerhon 50-vuotiskonserttiin, mikä vihdoinkin saatiin toteuttaa. Kaksi kertaa olemme joutuneet tämän perumaan ja tämä konsertti kestää taukoineen noin 2 tuntia ja toivon, että tämä meidän tarjoamamme musiikki miellyttäisi mahdollisimman monia ja voi sitten hetkeksi unohtaa ne ikävät uutiset, mitä tänä päivänä olemme saaneet seurata tuota tiedotusvälineistä ja olisitte tämän 2-tuntisen nyt vapaa kaikista huolista. Tämä sellainen uutinen on nyt kerrottu, että Veikko Ahvenanen, joka oli meidän pääesiintyjämme, ei päässyt tulemaan nyt tällä kertaa. Hän on sairastunut ei koronaan, mutta lunssaan kuitenkin tuota, ja hän pahoitteli kovasti sitä tilannetta, mutta olemme hänen osuutensa kyllä paikanneet ainakin lähes yhtä hyvällä musiikilla. Olemme ottaneet ylimääräisiä numeroita, että sama musiikkitarjonta on teille tarjolla. Ja tämä ensimmäinen kappalehan oli Veikko Ahvenaisen säveltämä Takametsien kaipuu. Ja myöskin seuraava kappale on Veikko Ahvenaisen säveltämä Voinko tulla luoksesi. Ja sitten soitamme kolmantena Unto Monosin sävelmän. Se on sellainen kuin muistojen jenkka. Ja vielä kerran kaikille tervetuloa. Thank you.
pyytää lavalle viime vuoden kultaisen harmonikan voittaja Vilma Vireen ja harmonikataiteilija Visa Vireen. Ovat vähän sukulaisia keskenään. Olkaapa hyvä, mukana esiintymään. Huoneeseen niin halutaan lausua oikein lämpimät onnittelut 50 vuoden ansiokkaasta toiminnasta harmonikka kerralla. Ja koska tässä on juhlakonsertti kyseessä, niin me Vilman kanssa soitetaan aluksi oikein juhlava kappale. Tässä on niin rauhallista tunnelmointia kuin sitten vähän vauhdikkaampaakin menoa. Kyseessä on Heino Kasken alun perin pianolle sävelletty vienankarjalainen rapsodia. Thank you.
pitkän korona-ajan jälkeen, niin se on kyllä tosi mukava soittaa elävää musiikkia elävälle yleisölle. Hienoa, että olette tulleet meitä kuuntelemaan. Vilma jää sitten seuraavaksi soittamaan soul-kappaleen. Tämä on romantiikan ajan musiikkia. Johannes Brahmsin unkarilainen tanssi numero 5. Ja tämän sovittaja on minun käsityksen mukaan ukrainalainen säveltäjä, harmonikan soittaja Ivan Jaskevich. Thank you.
me be the one to do it for you. Thank you.
Timolle paljon kiitoksia sitten. Thank you.
ryhmä on asettautunut tänne lavalle. Mehän toimitaan tuolla naapurikunnassa Puulan seutuopiston alaisuudessa opintopiirinä. Ihan vielä ei ole yhtä pitkä taival meillä kuin täällä paikallisella kerholla, mutta 22. vuosi on meilläkin jo käynnissä yhteistä toimintaa. Ja tässä meidän osuudessa soitetaan nyt 3 kappaletta. Ensin tulee kansansävelmä Jenkka, Kukkuva kello. Sitten thank you.
taas lavalle Vilma. Vilmahan on tämmönen nuori, monipuolinen muusikon alku, tykkää soittaa monenlaista musiikkia. Ja yksi hänen mielisäveltäjistään on Lasse Pihlajama. Ja nyt kuulettekin Vilman soittamana kaksi Lassen sävellystä. Hieno argentiinalainen tango, Elämän helmiä. Ja sitten varsin harvoin kuultu, mutta oikein mukava kappale, Masurkka, nimeltään Tanssiva soitto. Ole hyvä, Vilma. Thank you.
säveltänyt kaksi kappaletta tai varmaan useamminkin. Ja ensimmäinen hänen sävellyksensä on semmoinen kuin Aarneti sottiisi. Ja sitten toinen on Pappilan polkka. Ja tämä Rami ei olekaan ihan mikä tahansa mies. Hän on rajavartiolaitoksella pääpelinä ja huolehtii siitä, että saamme olla rauhassa täällä Suomen maassa. Ja minä äsken sanoin, että koitahan olla topakkana siellä. Musiikkikuva osso näpelehtiä ulos. Paljon öljyä, sanoi Timo. Sitä se taitaa muuten ollakin. Tässä vaiheessa kiitän arvoisaa yleisöä ja sitten näitä muusikoita, jotka on täällä soittamassa. Ja sitten Suomen Harmonikkaliitolta tuli myöskin onnittelut ja ne välitään myöskin yleisölle. Ja toivotan kaikille oikein mukavaa kevättä ja pidetään mieli virkeänä. Ja ajatellaan vähän muutakin, eikä sitä Ukraina ja korona, eikä se tästä iloksi muutu vielä. Säkkiä vielä, ei soi. Thank you.
Kiitoksia arvoisa yleisö, ja eiköhän me kesällä vielä tuolla torilla sitten soitella.